Morjesta porukka, mitä pelejä, mun nimi on Tenho ja tervetuloa Euro Truck Simulator 2 pariin. Mua harmittaa, mä kerron heti, mua harmittaa ihan helvetisti. Mä ajattelin, että tehdään vähän herätellään tätä kyseistä Euro Truck Simulator -sarjaa henkiin tämmöisellä vanhalla tyylikkäällä F-sarjan Volvolla. Mutta peliin tuli tänään päivitys, joka vei toimintakyvyttömäksi Pro Modsin sekä sitten se vei vielä tuon Wintermodin. Mutta heti kun saadaan toimintaan Wintermodin ja Pro Modsin, niin sitten jatketaan oikein urakalla. Mutta kokeillaanpa, jos saadaan tänään joku Suomen keikka ajettua. Tuossa edessäpäin pitäisi olla jonkin sortin varastokin. Ahaa, pitääkö mun oikein pysähtyä? Pitää vissiin. Hieno tämmönen kunnon vanhan koulukunnan F-läänen. Lähden tällä kehtaan jo päästellä. No niin, saisko siinä valot? Oi, oho! Meinas tulee jo tilannetta vähän. Ei olisi ensimmäinen kerta, kun meikäläiselle tulee tilannetta. Niin, ei olisi ensimmäinen kerta. Mut hei, mä tykkään tästä Volvosta. Tää on hieno. Oikeesti ei tarvitse aina ajaa uusimmilla vehkeillä, vaan voi ajaa tämmöisellä vanhalla paskalla. Elikkä täältä jostain kaiken järjen mukaan pitäisi löytyä mestat. Ei tuu ketään. Tuu sinne vaan. Ja tuossa on ilmeisesti niin, että tuosta saatais Renar Logistiikelta lähteä jotain tavaraa hakemaan, mutta miten sitä saadaan lähteä hakemaan, niin se on sitten toinen juttu. Kuljetustehtävät, katsotaanpas. Olisiko täällä jotain fiksua, olisiko mitenkään semmoista Kouvolaan päästään viemään? No niin, ei mitään muuta kuin viedään Kouvolaan. Tarkoitus on tosiaan ihan vain tehdä Suomen keikkaa. Se oli mulla ideana tässä, että jos mä herättelen tätä pelisarjaa uudestansa henkiin, niin pelkästään se Suomen keikkaa. Ei mitään muuta. Aha, tuolta noon. Eihän ole tähän peilikin tullut takaisin, vaikka en tiedä kuka sen on laittanut siihen, mutta ei sen ole väliä. Yläkulmaan on tullut taustapeili. Mitä? Moottorin toimintahäiriö. Mikä tähän on osunut? Mitä? Va helvette. Okei, vaurio 12%. Mistä? Tuosta jalkakäytävän reunasta vai? Okei. Hei, te DLC-tekijät, ehkä kannattaisi korjata tommoset asiat. Se ei oikein meinaa hommas kulata. Mutta täytyy sanoa, että peli on niinku todella tyylikkään näköinen nyt tällä DX11 grafiikkahommalla, mikä tänä päivänä tuli. Ilman tosiaan mitään pro-modeja ja ilman mitään semmosia, niin näyttää aivan siis mun mielestä uskomattoman hyvältä. Yritetään vähän pitää myöskin samalla niin nopeusrajoituksesta ynnä muista semmosista vähän kiinni, sikäli mikäli vain pystytään. Noni, olisiko siinä hyvä? Käytän tosiaan automaattivaihteistoa. Joku haluaa sitten kysyä, että miksi en aja manuaalilla. Mä en jaksa ruveta ajamaan manuaalilla sen takia, että kun mulla ei ole mitään rangeselektoria missään, niin siitä ei vaan, se ei vaan ole hauskaa. Hauskempi on ajaa automaatilla. Noni. Sijätti mut viivalle, saakeli! Pitäisikö mun vaihtaa kaistaa tosta? Voisi olla ehkä parempi, kun jossain kohtaa näkee se pitää kääntyä, mutta se ei ilmeisesti ole vielä tämä risteys. Elikkä niin joo, ei käännykään kamera, kun kääntää päätä. On niin tottunut ajamaan sillä Delan-klipin avulla, jotta ei osaakaan enää. No mä saan vaihtaa kaistan tuolle puolelle. Me vaan.
Zoom 90 oli rekisteri. Siis tämä oli kyllä hieno tämmönen vanha kunnon F-16. Ai saakeli. Kyllä tällä kelepaa päästään menemään aivan pois tiehensä, niin että naukuu vain. Tykkään justiin tosta mittariston aneemisuudesta ja kaikesta tommosesta. Hieno laite kyseessä. Mun enää tarvitse pilkottaa, kun me jo kaistolla kerta oon. Paljonko mulla on matkaa? 300 kilometriä. Onhan sinne vähän matkaa. No totta kai, punaiset valot. Kuka sun muutenkaan näin ylämäkeen? Skodalla tultiin tollain vähän, että siirryttiin vähän niinku mutkasta. Ja kuinka ollakaan taas tänään ne, jotka striimissä oli, niin näkivät sen surkuhupaisan hetken, kuinka Maisummerkaarissa puinen veturi soi, saatana. Vaikka it's not my fault. Se oli the other guy. Hei kai. Siis siinä kun mennään kylältä Fleetarille päin, niin siinä tulee se silta sinne ennen Fleetarin risteystä. Mä joon paskarekalla siihen sillalle about vauhtia noin 50 lasissa. Niin, se vaan kuoli siihen. Se ei osunut siihen siltaan, vaan se vaan kuoli siihen. Se ei osunut sillankaiteeseen eikä mihinkään, mutta henki läks. Oli mukavaa. Kyllähän täällä vetoja tuntuu olevan. 90 menee niin, että heilahtaa. Yritetään pitää siinä. 91, no tää on ihan kelepo. Ei mennä vielä tästä ensimmäistä, vaan mennään tosta toisesta sitten. Toisesta sitten vasta. Elikkä täältä. Pitää viritellä kyllä seuraavaan jaksoon se Delan-klippi toimintahan. Niin, että peli on niinku luontevampi pelata, kun saa päätä käännellen katella sivulle päin. No, voi vittu. Nyt kyllä niin. Ahaa, täällä on tämmöstä tilannetta. No tuota, mä meen tästä ohitte näin. Kukaan ei estänyt mua tekemästä tällaista. Mä en tiedä nimittäin, miten se olisi ajattanut mut, jos mä olisin lähtenyt menemään. Ota se vilkku pois päältä. Ahaa, täällä on pelastushelikopteri. Vitsi, täällä on käynyt jo pahasti. Mitä? On vähän takalasia hajalla ja vähän kaikkia muutakin. Okei. Ei mitään muuta kuin matka jatkuu. Kohti Kuopiota vai Kouvolaa? Mihinkä me oltiin menossa ja mitä me oltiin viemässä? Mä en edes kattonut, mä vain otin äkkiä, kun mä katsoin, että hei, Suomen keikka! Nopeesti, hoitaa se. Niin mä en edes kattonut, mitä mä olin viemässä. Toivottavasti ei mitään räjähdeherkkää. Koska se saattaa räjähtää. Mutta vähän ihmettelin, että kuinka tää auto lähti niinku taaksepäin menemään, vaikka... No... Aina kaikkia asioita ei voi ymmärtää, mutta ei sen on niin väliä. Eikä tässä 90 tohon päästä. Tohti helpostikin. Näin siinä on mitään, mutta kun päästään vain 90. Onpas pitkästä aikaa kiva ajalla tällainen letkeetä peliä. Ai että, tarvii aivan väsyttämään. Tää on niin letkeä peli, että rupee väsyttämään. Mutta nämä Suomen maisemat on, kyllä nämä on oikein perus Suomen maisemat. Oho, nyt menee jo perkulle pian 100. Volvo sanoo vetoja. Alle 100 pitää nyt kuitenkin pitää tiskissä, jotta
ei mieluusti sen yli. Jotta ei vaan niinku jää kiinni, jotta rekka on rajoittamaton. Kellekään Jepetsulle. Jepetsu nimittäin voisi vähän antaa sitä sakkua. No nyt siellä oli jo satanen taulus. On niin jouhia kulkuinen peli, jotta tällä ei niinku pysty ajelemaan sillä niinku hienosti, vaan tällä pitää ajaa aivan vitusti ylinopeutta. Menee niin jouheen hienosti, että ei tosiaan onnistu. Tampere, Pori, Huittinen. No niin. Ai. Ylinopeutta meni hetken aikaa, mutta nyt taas värähti satasen rajoitus, että hyvin tohti 90 päästään menemään. Siellä olisi huoltoasema, kuinka mulla on polttoainetilanne. Polttoainetta on tankki täynnä. Ei tarvitse välttämättä pysähtyä, vissiin nukuttukin on. No ja näköjään se uneliaisuus on, että puoli sänkyä palaa siinä. Tässä kun mä löpisin ja katsoin näitä kaikkia mittareita, niin taas sopisi yhtäkkiä vauhti nousemaan ja nousemaan ja nousemaan. Että kohta ollaan siinä tilanteessa, että ylinopeus saako pamahtaa tiskiin, että tuntuu. Minkäs kohtaa me nyt tulemme? Miksi mä voin mennä vaan suoraan? Miksi minun pitää kiertää? No, ei kai siinä ole väliä. Ei muuta kuin Lahteen. Lahteen päin. Oho. Ja heti seuraavasta vasurille. Liikennettä saisi olla enemmän, että kun ne mun modit ei toiminut. Tästä olisi tullut niin hauska, kun olisi ollut talvifysiikat, sitten mulla oli liikennemodi ja pro-modsi. Tästä olisi tullut niin hauskaa, mutta nyt tää on vähän tämmöstä, mitä tää on. Ei voi mitään. Oi hoi, juna, tschuut. Vittu, VR kulkee, katokaa nyt. Ihan hullun. Onkaan se ajassansa? Vai vähän ajasta myöhässä, kun se noilujaa menee? Täällä on tällaisia hienoja tapahtumia nyt, että junakin tulee yhtä aikaa ja mennään tästä VR-senän kanssa samaan osoitteeseen. Koko aika paistaa ylinopeuden puolella toi mittari, mutta ei sen ole väliä. 145 kilometriä to go! Ei paha. Tämä on hyvin nopeasti ajettuna tämä. Puolet on jo ajettu. Vähän saisi tähän autoon semmoista ehkä räyheimmät äänet olla. Saisikaa tähän jotain soundimodia tai jotain semmoista. Olisi kiva, kun tähän saisi semmoista oikein niinku räyhäkkäät äänet. Mielestäni semmoista on putki poikki. Tai että on erittäin lyhkäisellä putkella, suoralla rosteriputkella. Semmoiset soundit kyllä lämmittäisi ihmismieltä oikein huolella. No niin, siitä sitten pitäisi... Tää vissiin odotan, että hää pääsee. Noin. 120 kilometriä matkaa. Ei paha. Mä en oo itse asiassa tänne pelin tätä omaa niinku tavallaan Suomi DLC:tä, niin mä en oo ajanut tätä yhtään. Mulla ei ole mitään tietoa, mitä täällä on, miltä tämä näyttää ja näin poispäin. Mutta toisaalta, siis ainakin näin nyt ensivaikutelma, niin näyttää ihan jeesiltä. Että ihan niinku hienon näköinen ja hyvin tämmönen suomimainen maisema on kyllä saatu peliin imellettyä sisälle. Mennäänkö ohitte? Ehkä tässä on mulle tilaa. Vittu, siellä tulee just mutka. Aika pahas paikassa. No ylinopeus ikä. Vittu, joku mulkku ei laittanut kameran siihen.
Oi, kun tulee jyrkkää mutkaa nyt, kun ei vaan kaatuisi, kun ei vaan kävisi kuinkaan, niin olisi ihan hyvä. Tämä on niin kuin mukava raskaskin ajaa. Tämä menee hyvin suoraan, tätä ei tarvitse koko aika ajaa ja sitten taas toisaalta ratti tuntuma on niin kuin tosi mukava. Tykkään kyllä tästä modista. Tämä modi oli hyvä. Tämä oli piru hyvä modiauto. Kuppi kahvia. Ahaa. Ei vissiin ollut ihan kauheasti ylinopeutta, kun se ei mua sakottanut. Vaikka eikö se anna ihan yhdenkin kilometrin nopeudesta ylinopeussakot, jos mä oikein muistan. Vai muistaanko mä väärin? En tiedä, sit on niin älyttömän kauan, kun mä olen peliä pelannut. Mutta sillä, että minkä takia mä tätä aloittelin uudestaansa, on vähän se, että melkein miltei jokaiseen videoon tulee kysymys, että koska lisää Eurotrackia, koska lisää Eurotrackia. Niin sillä mä ajattelin. Ja mä laitoin sen kyssärin sinne, että aloitetaanko Eurotrackia uudestaansa kanavalla. Niin siellä tuli kommenttia sitten, että joo, jos Nyssen kanssa, mutta kun se ei ole mahdollista. Mä en pysty tekemään kontenttia silloin, kun Nyssellä on aikaa, jotta meillä on niin erilaiset ajat nykyään. Nyt se tekee niin paljon töitä, että yksinkertaisesti vaan meillä ei niinku ajat sovi yhteen. Että olisihan se kiva. Kiva tietysti. Tuossa on nyt tarkoitus ennen joulua vedetään joku mieletön ETS multiplayer-systeemi striimissä, jotta ottakaa striimikanava haltuun, se on siinä alhaalla linkissä, Twitchin puolella. Niin sinne sitten pääsee kaikki mukaan. Noniin, vaihtuu. Ne on tämän näköinen kuin on Lahti. No perkules. Poliisi jätti mut viivalle. Sääkeli. Vähän saisi kieltämättä olla tää kuvakulma kauempaa. Pystyisikö mä sitä yhtään säätämään tästä näin? Mistä se olikaan se? Ei, säädä istuinta. Mä haluaisin ihan semisti kauempaa tämän kuvan. Olisiko tuossa? Tuossa voisi olla hyvä. No niin. Heti paljon mukavempi. Oi. Onneksi vaihtui vihreäseen. Sain justi vauhdin tiputettua, niin sitten vaihtuu vihreälle. Ihme! 58 kilometriä to go. Elikkä noin peliajallisesti about 3-5 minuuttia. Mitäs siellä vierähän kuljetellaan? Tää on niinku hauskaa ollut tässä pelissä niinku huomata tämmöset, kun tätä ei oo niinku kauheasti pelannut, niin sitten taas kun yhtäkkiä tulee tänne, niin täällä on niinku tapahtunut kaikkia tämmöstä hauskaa kehitystä. Niinku esimerkiksi täällä on tosi paljon tommosia niinku, tässä on ollut jo niinku se juna, mä en oo ikinä nähnyt vielä junaa. Sitten oli se liikenneonnettomuus siellä, missä oli helikopteria ja kaikkia, niin sekin oli mun mielestä vaan älyttömän hauska. Niin kuin, ja sitten äsken toi joku randomi kuskas tuolla tämän liikennemerkkiä. Tähän on tullut tämmöistä niin kuin, tavallaansa, mitä mä en muista, että olisi ollut. Paitsi että joo, niitä liikenneonnettomuuksia semmosia on ollut. Mutta niin esimerkiksi tuommoista, joka kuskaa joku randomi tuolla tämän liikennemerkkiä, niin semmoisia ei mun mielestä ollut. Mutta tätä AI-trafikin määrää, tätä olisi kiva kyllä saada lisää. Tätä nimittäin on täällä aika huonosti. Ja se on vähän syy, minkä takia mä en kauheasti tykkää sitä multiplayeria pelata, koska siinä ei ole tätä AI-trafikkiä niin oikeastaan ollenkaan. Tai mä en tiedä, onko nykyään. Mutta ennemmin sitä ei ainakaan ollut. Koska monesti vain noilla huudeilla joutuu ajelemaan aika paljon yksistänsä, niin siellä ei sitä ole oikein mitään tekemistä. Oi. No niin.
Vajaa 40 kilometriä, vajaa 40 kilometriä, ei paha matka. Ei paha matka ollenkaan, Kouvola. Kouvolaan me oltiin menossa, eikä Kuopioon. Kun mä muistin jo, että me mennään Kuopioon, mutta me mennään Kouvolaan. Mut sitä mulla ei ole mitään hajua, että mitä me ollaan kuskaamassa, mut saahan mä tosta, kun mä painan F6, niin mä saan vaatteita, okei. Okay. Selvä. Oho, aivan väärä nappulat. Vaatteita viedään. Jaa, se onkin tuolla, nuo on varmaan Tokmannille. Tokmannille kledjuja. Niin kulje. Jaha, mitäs täällä on? Täällä on vähän tietöitä meneillänsä. Ja sitten niinku tosta vielä, tosta noista onnettomuuksista ja noista tietyöhommista ja näistä, niin ne on mun muistaakseni ennemmin ollut semmosia hyvin pieniä. Ja nyt niinku toikin esimerkiksi toi tietyö tossa, niin sehän oli niinku aika iso. Tommonen niinku... tommonen niinku massiivisen kokonen, jota kun ne on mun muistaakseni, ne oli aina ennen semmosia niinku vain töps tästä poikki, pitää käyttää toista kaistaa ja sitten se loppu heti sen jälkeen. Tai sitten mä en oo vain törmännyt ikinä mihinkään tommoseen. Okei, ja se olisi sitten seuraavasta oikealle. Koska on Kouvola löydetty. Tuliko se ilmoitus jo vai ei? Voi olla, että ei tullut. No niin, tänne vaan Salolle kuteita. Ja tuolla onkin meille sitten paikka, minkä saadaan rekka peruutella. Siitä ei tule yhtään mitään, voin kertoa. Kameran toisaalta kyllä ihan perseestä, kun se on nyt mulla toi asetus niin kuin noin päin, että mun taisi pystyä kattoon niin kuin itse asiassa manuaalisesti tuohon suuntaan, mutta muuten olisi mennyt ihan hyvin, mutta tää meni yhden paikan niin kuin täysin sivuun. Mä en muista, kuka mulle suositteli, että tää kamera on niin kuin hyvä. Tää on ihan kauhea. Eihän tätä näin pysty ainakaan vittu peruuttelemaan. Oho. No niin, siitä ne. Kellaanpas saadaan nätisti tuosta käännettyä nyt. Noi, sitten täydet. Menisikö siitä sillai fiksusti? Ei taida ihan vielä mennä. Jotenkin tää kamera nyt kyllä häirittää mua niinku jotenkin aivan järkyttävän lujaa. Mä en näe hevon vittuakaan täältä. Omasta mielestäni. Eikä varmaan äiteenkään mielestä. Okei. Okay. Olisiko, että tosta se voisi jopa mennä? Ei. Ei mennyt ihan vielä. Miten sinne kyllä kaukanakaan ole? Ei, älä käännä sinne suuntaan, käännä just toiseen suuntaan.
Noin. Ja sitten... No siinä nyt on vähän toi toinen kärry tiellä, mutta... Voi vittu! Oikeastaan, mun tätä kamera kyllä katsoa sitten seuraavahan... Seuraavaan jaksoon, että tää kamera tulee olemaan oikea niin, sillä tavalla, kuinka mä tän osaan edes jotenkuten. Tää on oikein taas peruutus Pro TV. Sit tää heittää niinku vastakkaiseen suuntaan, niin tää on ihan jäätävän kauhea ajaa. Yrittää peruuttaa tätä. Mutta joo, siihen se irtos. Kyllä. Wuu! Näin. Hienoa. Kuljetus hoidettu loistavaa. Yes, sir. Ei nouse tasolle 57. Näin. Mutta nyt meikäläinen kiittää, kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa pitkästä aikaa Eurotruck-simulaattoria. Ja kun saadaan kaikki modit ja kaikki semmoiset pelaamaan, niin rupeaa tulemaan talvella ja liukkaalla ja Suomen keikkaa. Mä en lähde mihinkään muualle nyt. Mä jäljen vaan Suomessa niin kauan kuin mä huvittaa. Mutta... Ei siinä mitään. Seuraava jakso. Moi.